Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tää on tehdä pasta carbonadaa ja mulla on täällä pekonit leikattuna. Pieni hyvä vinkki tähän pekonin leikkaamiseen. Tämä on aina semmoinen, että vaatii hyvin terävät veitset. Mutta tämä helpottuu huomattavasti, kun laitatte tämän paketin ensimmäisenä pakkaseen pariksi minuutiksi ennen kuin leikkaatte. Silloin kun se on kohmeinen, niin on tosi kiva leikata. Nyt sitten kuumaa pannuun lisätään nämä leikatut pekonit. Ja lähdetään pikkuhiljaa sitä tuossa lämmittämään. Saadaan siitä oikein rapea ja hyvä. Ja siinä loppuvaiheessa mä lisään sinne joukkoon sitten vielä hienoksi leikatun valkosipulin. Nyt on pekonit hyvä, se alkaa olla rapea. Tällä kun liikuttaa, niin tulee sinne pieni rahina. Se on hyvä merkki. Ja nyt lisätään lopussa tämä valkosipuli. Ja tämä on tärkeä, muistakaa tämä. Jos te laitatte samaan aikaan sipulin ja pekonin, niin tuossa sipulissa tulee kitkerää, kun siihen tulee väriä. Eli ihan vaan nopea haudutus, että se pehmenee, mutta siihen ei saa tulla väriä ollenkaan. Niin silloin sitten pysyy hieno, pehmeä, hyvä valkosipulin aromi. No ja laitetaan hetkeksi pekoni, valkosipuli, se on sivuun. Ja tehdään carbonadan tärkein elementti, eli se kerma ja kananmuna. Oletetaan pari desiä tuosta laktoositonta ruokakermaa. Sitten rikotaan sinne kaksi kananmunaa. Ja carbonadan ehkä se syvin olemus on nimenomaan just siinä, että saadaan se kananmuna pysymään sille pehmeänä, että se ei rakeistu sinne joukkoon. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että sekoitetaan nämä ainekset keskenään ja ihan lopussa vasta kaadetaan se sinne joukkoon ja ruokaillaan välittömästi sen jälkeen. Sitten tämä pysyy hyvänä ja pehmeänä tämä ruoka. Nyt huomataan, että pannu on riittävän kuuma. Sammutetaan liesi kokonaan ja kaadetaan seos joukkoon. Käännellään nopeasti, että saadaan tarttuma tuohon kuuman pastan pintaan kerma munaseosta, mutta ei keitetä yhtään. Annetaan se hautua vaan tossa, niin se tarttuu mukavasti kiinni tuohon tärkkelykseen. Vähän pippuria pintaa, carbonara musta vaatii sitä musta pippuria jonkin verran. Tällaiset herkut tänään. Sitten hakekaa kaupasta Ruokapirkka-lehti. Täällä on ruokaterveisiä Italiasta. Täällä on hienoja lisävinkkejä. Huomenna nähdään tehdä täytettyjä kesäkurpitsoja. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.